parallaan. Rukoileminen on kuulkaa helppo juttu. Siihen ei tarvita mitään erityisiä sääntöjä, vaan sitä voi tehdä ihan just sillä tavalla, kun sä itse haluat ja miltä itsestä tuntuu. Jutella Jumalalle. Ja varautua tietysti myös kuuntelemaan, että mitä sanottavaa Jumalalla on meille päin. Yhden erityisen rukouksen Jeesus opetti nimeltä Isä meidän -rukous, ja tänään tässä päivän avauksessa siitä tulee vähän lisää. Mutta aloitetaan laulamalla virrestä 503. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Tarkoitatko todella sitä? No tietenkin, miten niin? Mitä aiot tehdä sen suhteen? Tehdä? Siis ai, mä vai? En kai mitään, musta vaan tuntuu, että olisi hyvä, jos olisi niinku jutut hallinnassa täällä alhaalla, niin kuin siellä ylhäällä sulla. Saanko hallita sinun elämääsi? Mä en käy kirkossa! Ei minä sitä kysynyt. Miten sanot kateudesta, katkeruudesta, haluistasi? Sinähän tiedät, että sinulla on näissä asioissa ongelmia. Miten muuten käytät rahaa? Vain omaksi hyväksesi. Mitä voidaan sanoa niistä lehdistä, joita luet, ja huonoista elokuvista, joita katselet? Entä muista vääristä tavoistasi? Lakkaan arvostelemasta mua. Mä oon ihan yhtä hyvä kuin kaikki muutkin, jotka käy kirkossa. Anteeksi. Luulin, että rukoilet, että minun tahtoni tapahtuisi. Jotta se tapahtuisi, sen täytyy alkaa niistä, jotka sitä pyytävät. Sinusta. Okay, mä luoputan. Mulla on paljon sellaisia tapoja, joista mä oon riippuvainen. Mä en oo tullut ajatelleeksi niitä aikaisemmin. Oikeastaan mä haluaisin tulla todella vapaaksi. Hyvä. Nyt me päästään eteenpäin. Teemme yhteistyötä, sinä ja minä. Kuulen nyt. Mun täytyy päästä loppuun nyt. Tää vie paljon enemmän aikaa kuin tavallisesti. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Voisit jättää leivän pois. Hei, lopeta jo! Mä oon rukoilemassa ja sä tuppaudut mun elämäni ja muistuttaa mun ongelmista. Rukous on vaarallista. Se voi päättyä siihen, että sinä muutut. Sitä minä yritän saada sinut ymmärtämään.
Sinä puhut minulle, ja tässä minä olen. Nyt on liian myöhäistä lopettaa. Olen kiinnostunut rukouksesi jatkosta. Jatka. En mä uskalla enää. Mitä et uskalla? No kun mä tiedän, mitä sä tulet sanomaan. Kokeile. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Mitä sanot tuosta? Mä arvasin sen! Mä tiesin, että sä otat sen tyypin esille. Sä tiedät, että se puhuu musta pahaa, eikä maksanut niitä rahoja takaisin, jotka mä sille lainasin. Se on varmasti kostaa. Mutta rukouksesi. Miten sinä oikein rukoilit? En mä tarkoittanut sitä. Sä oot ainakin rehellinen, mutta ei ole oikein, eikä edes hyvä kantaa kaikkea tuota vihaa sisällään, vai kuinka? Ei. Mut mä tuun voimaan paljon paremmin heti, kun on kostunut. Mä oon suunnitellut ihan kaiken. Se tyyppi tulee niin katumaan sitä, mitä se mulle teki. Et tule voimaan paremmin. Ajattele, kuinka onneton olet jo nyt. Minä voin muuttaa tämän kaiken. Voitko? Mitä? Anna Tuomolle anteeksi. Niin minä annan anteeksi sinulle. Silloin viha ja synti ovat Tuoman ongelma, eivätkä sinun. Saatat menettää rahaa, mutta saat rauhan sydämeesi. No sä oot oikeassa. Mä kyllä haluaisin, että mulla olisi asiat kunnossa. Mä annan Tuomolle anteeksi. Auta sitä löytämään sut, herra. Sillä täytyy olla tosi vaikeeta, kun se tekee tällaista. Katso nyt. Ihmeellistä vai mitä? Miltä nyt tuntuu? No, ei nyt kyllä oikeastaan ollenkaan huonolta. Itse asiassa tosi hyvältä. Tänä iltana voi mennä rauhassa nukkumaan pitkästä aikaa. Sä et lopettanut rukoustasi vielä. Jatka. Älkää saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Hyvä. Lupaan tehdä sen, kunhan et itse mene tilanteisiin, joissa joudut kiusaukseen. Mitä sä tarkoitat? Älä anna ystäviäsi vetää sinua mukaan väärin asioihin. Älä petkuta pienissäkään asioissa. Mä en nyt kyllä ihan tajua. Kyllä sä tajut. Olet tehnyt sen monta kertaa. Kun joudut vaikeaan tilanteeseen, teet jotain väärin. Tulet juosten luokseni ja sanot, herra, auta minut ulos täältä sotkusta, niin lupaan, etten koskaan enää tee niin. Tuntuuko tutulta? Muistatko? Muistan. Mut mua hävettää, herra. Minkä kerran sä muistat? Kun mä olin väärentänyt iskän nimmarin koepaperiin, niin mä lupasin, että mä en tee sitä ikinä, jos mä en jäis kiinni. Mutta sä et pitänyt sun lupaustasi. No sori! Mä luulin, että se riittää, kun rukoilee. Mä en odottanut, että sä vastaisit tällä tavoin. Sä oot näyttänyt mulle kaikki mun pahat teot. Anna ne kaikki anteeksi. Herra, please. Muuta mun elämän suunta. Minä kuolin sinunkin puolestasi. Kannoin kaikki sinun syntisi. Saat uskoa, että ne on annettu anteeksi. Jatka rukoustasi. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia ihan kaikkisesti. Aamen. Taivaan isän lähellä, jokainen.